Hei, mä olen Sanna Pellitson ja olen toiminut lavastajana tässä työryhmässä, joka tekee näitä produktioita Ylä-Savon taiteilijoista. Mä olen varsinaiselta ammatiltani kuvittaja ja koen, että tämä lavastajan homma on kolmiulotteista kuvittamista. Se on myös tarinankerrontaa, mutta vähän eri menetelmin. Ja sitä tunnelmien ja aistimusten välittämistä sen tekstin ja käsikirjoituksen ja äänen tukena. Ja tämä Rakas Emil-esitys me päädyttiin tekemään pöytäteatterina, jossa pääasiassa on tietenkin näyttelijän kädet ja olemus ja ääni ja sitten tietyt tavarat, jotka siihen pöytäteatteriin valittiin. Esimerkiksi jo ihan aikakauden kahvikuppi kertoo varmasti monelle paljon, vie johonkin tiettyyn aikaan. On myös kiinnostavaa miettiä, että mitkä asiat tuntuu, että haluaa esittää autenttisesti. Esimerkiksi tietyn vuoden postimerkki täytyy olla oikeanlainen, se ei voi olla nykyajan postimerkki. Tai huonekasvi, joka siihen pöydälle valitaan, se täytyy olla vanha viherkasvi, laji, jota Suomessa on ollut. Ja jotkut toiset asiat taas symbolisemmin ehkä kuvaa sitä aikaa ja tapahtumia. Oli hienoa käydä Suomen kirjallisuuden seuran arkistossa tutustumassa Emil ja Alli Halosen kirjeisiin ja minkälainen tunnelma välittyy sitä ajan historiasta ja heidän suhteestaan ja siitä taiteen tekemisestä myös. Ja myös tosiaan rahan tiukkuudesta ja kaikenlaisista jännistä tunnelmissa, mitä sinä maailman aikakautena myös oli todella. Ja oli mielenkiintoista nähdä, minkälaisen tarinan Eppu Nuotio käsikirjoitti näiden kirjeiden pohjalta. Mitä sieltä pulpahti esiin ja mitä sitten lavastajana pääsi tekemään sen pohjalta. Mä kiitän tosi paljon työryhmää, ihanaa, tiivistä, hauskaa työryhmää ja kulttuurityön tukijoita. On tosi hienoa olla nostamassa tällaista paikalliskulttuuria ja ehkä myös hieman katveeseen jääneitä henkilöitä, hienoja henkilöitä historiasta. Se tuntuu tärkeältä ja hienolta. Kiitos.